Hei, mä olen Mikko Ketokivi, olen organisaatiotalouden professori EA University kauppakorkeakoulussa Madridissa. Tämä esitys taloudellisesta tehokkuudesta on esitys, jonka mä pidin tammikuussa 2025 Helsingissä Tieteen päivillä. Tämä on jälkitallenne, jonka mä oon luonut noin kuukausi myöhemmin helmikuussa 2025, mutta tarina on sama. Ensin hyvin lyhyesti, kuka mä olen ja mikä mun lähestymiskulma on taloudelliseen tehokkuuteen. Mä oon taloudellisen toiminnan tavanomaisia ilmiöitä pohtiva tutkija. Ihan arkisia ilmiöitä, jotka on monesti kaikkea muuta kuin yksinkertaisia, jos niitä ruvetaan analysoimaan. Ja mua kiinnostaa erityisesti valintatilanteet sekä yksilöiden kohdalla että organisaatioissa. Miten me tehdään valintoja? Kuinka tietoisesti me valitaan? Kuinka tietoisesti me laitetaan eri vaihtoehdot eteemme ja analysoidaan ne ja päädytään sitä kautta sitten siihen valintaan? Mä oon organisaatioiden ylintä johtoa ja yrittäjiä pääasiassa kouluttava opettaja. Tästä syntyy joskus semmoinen virhepäätelmä, että mä olisin jotenkin ylimmän johdon asialla tai jotenkin manageriaalinen. Mä en oikeastaan minkään muun kuin älyllisen rehellisyyden asialla, analyyttisyyden ja kokonaisuuksien ymmärtämisen asialla. Mä en pidä itseäni oikeastaan taloustieteilijänä, vaikka mä oon taloustieteessä koulutuksen saanutkin, kuten myös tilastotieteessä. Mä yritän mennä enemmän näiden ilmiöiden ehdoilla niin pitkälle kuin mahdollista. Eli vähän tarpeen mukaan mä sovellan sosiologian teorioita, psykologiaa ja niin päin pois. Viimeisen parin vuoden aikana mä oon saanut hirveästi oivalluksia yhteistyössä oikeustieteen ja taloushistorian asiantuntijoiden kanssa. Että mä oon vähän tämmöinen yhteiskuntatieteiden sekatyömies. Tieteenpäivien 25 mottona on oivallus ja erehdys. Ja mä pallottelen näitä oivalluksen ja erehdyksen teemoja tässä mun esityksessä. Mä yritän päästä teidän kanssa oivallukseen siitä, että tehokkuus, sikäli kun mä sen seuraavan puolen tunnin aikana esitän, on kaikkien etu. Ja mä oon itse suunnistajasuvusta kotoisin. Mä ajattelin, että otetaan tämmöinen metafora. Käydään 3 rastilla tänään. Ja näiden rastien kautta mä yritän johdatella teitä 3 oivallukseen taloudellisesta tehokkuudesta kaikissa tilanteissa järkevänä ja suositeltavana tapana toimia. Mä laitoin tuohon lähtöruutuun kysymysmerkin sen takia, että mä en ole ihan varma, missä teidän mieli tällä hetkellä on ja missä teidän ymmärrys tehokkuudesta on. Mulla on tutkija- ja opettajakokemuksen perusteella joitain arvauksia siitä, mutta pohditaan hiukan vielä lisää, että mistä me lähdetään liikkeelle. Ja kun me pohditaan sitä, että mistä me lähdetään liikkeelle, niin yritetään välttää sitä, että lähdetään liikkeelle erehdyksestä. Tämä on mun mielestä hyvin yleinen erehdys ajatella tehokkuutta ahneutena, vallankäyttönä ja pakottamisena. Mä luulen, että mä ymmärrän, mistä tämä tulee, mutta ongelma on se, että jos me otetaan tämmöinen lähtökohta, niin me ei päästä noille 3 rastille. Mutta syy, minkä takia tehokkuudella voi olla vähän negatiivinen klangi, on se, että tehokkuuden nimissä tehdään asioita, joilla oikeastaan ei ole mitään tekemistä tehokkuuden kanssa. Itse asiassa päinvastoin tehokkuuden nimissä saatetaan tehdä asioita, jotka ennemminkin alentaa kuin nostaa tehokkuutta. Nostetaan tehokkuutta kustannuksia leikkaamalla. Eli oikeastaan tuossa tehokkuus on ja tehokkuuden lisääminen on ainoastaan kiertoilmaisu sille, että leikataan kustannuksia. Mutta kustannuksia leikkaamalla tehokkuus ei välttämättä nouse. Saattaa tapahtua ihan päinvastoin. Ja toinen on tämä, että tehokkuus mielletään joko oman edun tai jonkin yksittäisen ryhmän edun tavoitteluksi. Tehostetaan tuotantoa, niin sitten osakeyhtiön osakkaille jää enemmän osinkoja. Mä haluaisin vetää nyt punaiset henkselit näiden 2 yli, en sen takia, etteikö tämmöistä tapahdu, vaan se, että näissä yhteyksissä tehokkuuden käsitettä käytetään semmoisessa merkityksessä, että jos me lähdetään siitä liikkeelle, niin me ei päästä edes tuolle ensimmäiselle rastille.
Lähdetään kohti ensimmäistä rastia, ensimmäistä oivallusta, niin lähdetään kysymyksestä, miten työt jaetaan järkevästi liikkeelle. Ja taloustieteessä, kun puhutaan töiden jakamisesta, niin puhutaan resurssien allokoinnista. Ja kysymys, miten se tehdään järkevästi, siinä tulee tämä sana tehokkuus. Miten resurssit allokoidaan tehokkaasti? Ja kun mä mietin sitä, että minkälaisella esimerkillä mä lähtisin liikkeelle, niin satuin lukemaan Suomen Kuvalehteä tuossa marraskuussa 2024. Ja siellä oli juttu, joka perustui Tampereen yliopistolla tehtävään työuupumuksen alkulähteillä tutkimukseen. Ja tässä on muutama vastaus kyselyyn vastanneista, siis työntekijöiltä, jotka kokivat työuupumusta. Ja saatatte tunnistaa, löytää itsenne tästä. Avustavista työtehtävistä luovuttiin, tai siis avustavien työtehtävien suorittajista luovuttiin. Työhän ei katoa yhtään mihinkään. Ja sitten näitä avustavia työtehtäviä siirtyi sitten sisällöllisten asiantuntijoiden tehtäväksi. Ja tästä Suvi Tuomisto teki mainion jutun otsikolla Meistä tuli sihteereitä. Eli kun täytyy säästää, niin ensin lähtevät sihteerit, jotka ovat siis hallinnollisen työn asiantuntijoita. Heidän töitään alkavat tehdä sisällöllisen työn asiantuntijat. Eli yliopistossa osastosihteerin tehtävät siirtyvät professoreille ja lehtoreille, jotka tekevät sen työn, hallinnollisen työn huonommin, hitaammin ja kalliimmin. Tämä on yksi tehottomuuden muoto, joka liittyy siihen, että miten työt jaetaan, kuka tekee ja mitä ja miksi. Eli toi työnjaon järkevyys, resurssien tehokas allokointi on yksi osa taloudellista tehokkuutta, mutta tänään mä puhun hiukan eri asiasta, oikeastaan kolikon toisesta puolesta. Eli siitä, että miten yhteistyö järjestetään järkevästi. Tuossa edellisessä esimerkissähän oli kyse siitä, että miten työt jaetaan, mutta nyt mä kysyn, että miten yhteistyö järjestetään järkevästi. Ja taloustieteessä kysytään, millainen on tehokas transaktio. Transaktio esimerkiksi kahden kaupankäynnin osapuolen välillä. Tavanomainen esimerkki, mikä saattaa olla monille tuttu, sanotaan, että tämmöinen rintamamiestalo haluaa vaihtaa omistajaa. Miten rintamamiestalon myynti hoidetaan fiksusti? Mitä se tarkoittaa? Kenen kannalta fiksusti? Tässähän on mukana ostaja, tässä on myyjä, siellä voi olla kiinteistövälittäjää, kaupanvahvistajaa, kuntotarkastajaa ja tietysti verohallinnolla on intressi tässä. Kun me mietitään sitä, että miten tämmöinen talo vaihtaa omistajaa fiksusti, niin silloin ollaan tehokkaan transaktion kysymyksen ytimessä. Ja tätä mun esitys käsittelee. Ja kun me kuljetaan kohti ensimmäistä oivallusta, niin jos me mietitään esimerkiksi tuolta rintamamiestalon myyntiä, niin ajatus siitä, että onnistunut kaupankäynti on kaikkien etu, sen pitäisi olla aika intuitiivinen. Olette varmaan törmännyt tämmöisiin uutisiin, missä kauppa on mennyt pieleen todella pahasti. Tämä on tietysti äärimmäinen esimerkki, mutta äärimmäisillä esimerkillä saadaan monesti kristallisoitua se ajatus, että rintamamiestalo vaihtoi omistajaa, löytyy piileviä vikoja, sitten siitä lähdetään tappelemaan käräjäoikeuteen, hovioikeuteen ja kaikki häviävät. No juristit ehkä voittavat, mutta ainakin myyjä ja ostaja ovat häviäjiä. Silloin jos me mietitään sitä, että miten yhteistyö järjestetään järkevästi, niin silloin mietitään nimenomaan sitä, että miten se onnistunut kaupankäynti on loppujen lopuksi kaikkien etu. Tuon rintamamiestalo-esimerkin kautta mä voin saapua nyt ensimmäiselle rastille, ensimmäiseen oivallukseen, joka on seuraava. Kun mä kysyn, että miten yhteistyöstä tehdään tehokasta, niin mun vastaus ei riipu siitä, kenen näkökulmasta mä sitä asiaa tarkastelen. Myyjällä on omat intressit, ostajalla on omat intressit, verohallinnolla on omat intressit ja niin edelleen. Mutta silloin kun me mietitään sitä, että
minkälaista on tehokas kaupankäynti, niin meidän huomio pitää keskittyä ei niihin yksittäisiin kaupankäynnin osapuoliin, vaan siihen transaktioon itseensä. Ja annetaan tälle rastille nimeksi vanhana koripalloilijana, annan sen nimeksi katse palloon, katse olennaiseen, eli siihen transaktioon, siihen itse kaupankäyntiin. Koska heti jos me ruvetaan katsomaan sitä yksittäisen toimijan näkökulmasta, niin me monesti luisutaan silloin siihen oman edun tavoitteluun. Mutta onnistunut kaupankäynti on kaikkien etu. Kun lähdetään kohti toista oivallusta, niin laajennetaan tuota rintamamiestalon esimerkkiä. Eli puhutaan yhä kaupankäynnistä, mutta nyt kysytään, että mitäs jos se kauppa sen ostajan ja myyjän välillä onkin jatkuvaa? Tämä mötikkä tässä on auton virtalukko, johon aikoinaan laitettiin avain sisään, niin siitä käännettiin auto käyntiin. Virtalukko asennetaan sinne ratin takana olevaan ohjauspylvääseen. Ja se asennus tapahtuu autojen loppukokoonpanossa. Amerikkalainen autovalmistaja GM valmistaa 6 miljoonaa autoa vuodessa. Ja nyt kysymys, että valmistaako se nämä virtalukot itse vai ostaako se ne ulkoisilta toimittajilta? Tämä on klassinen teenkö vai teetänkö kysymys, jota on organisaatiotaloustieteessä tutkittu yli 100 vuotta. Ja erityisesti on tutkittu sitä, että millaiseen analyysiin tämmöiset teenkö vai teetänkö päätökset perustuvat. Mitä siellä katsotaan? Ja itse asiassa GM on siitä mielenkiintoinen autovalmistaja, että vuoteen 1999 asti se teki virtalukot itse. Eli GM-konsernin sisällä oli toinen yritys, pienempi yritys, joka suunnitteli ja valmisti virtalukot. Mutta vuoden 1999 jälkeen GM on ostanut nämä virtalukot ulkoiselta toimittajalta. Eli tähän teenkö vai teetänkö kysymykseen liittyy oleellisesti myös dynamiikka. Olosuhteet muuttuvat, asiat muuttuvat, jolloin nämä analyysit, teenkö vai teetänkö analyysit pitäisi periaatteessa aina tehdä uudelleen. Katsoa aina, että mitkä tänä päivänä ovat meidän vaihtoehdot. Miten ne analysoidaan ja miten päädytään siihen tehokkaaseen transaktioon. Kun me kuljetaan kohti toista oivallusta, niin siirretään nuo virtalukot hetkeksi sivuun. Mä oon aivan varma, että kaikki olette tänään jo kysyneet monta kertaa, teenkö vai teetänkö. Ette ehkä tietoisesti, mutta joka tapauksessa te olette tehnyt erilaisia valintoja sen suhteen, teenkö jotain itse vai teetänkö sen jollain muulla. Tässä on ihan esimerkkejä, mä yritin saada mahdollisimman kirjavia kysymyksiä, jotka on kaikki variaatioita samasta teemasta. Teenkö vai teetänkö? Siivoatko asuntosi itse vai tuleeko sinne siivooja? Soitatko musiikkisi itse vai tuleeko se striimattuna tai CD-levyltä? Mun isovanhempien kotona Joutsenossa, kun olin lapsi, niin siellä musiikista vastasi yleensä minun isoisä Ukki, äitini ja tätini soittamalla pianoa. Hyvin harvoin kuunneltiin musiikkia radiosta tai kasetilta tai CD-levyltä. Tulitko tähän tilaisuuteen omalla autolla vai julkisilla? Onko terveyskeskuslääkäri työsuhteessa vai virkasuhteessa? Eli tähän teenkö vai teetänkö kysymykseen liittyy vähän hienojakoisempia kysymyksiä ja nyanssia, että se ei ole ainoastaan teenkö vai teetänkö, vaan jos se teetetään, niin minkälaista nyanssia sieltä löytyy, jos se tehdään itse. Tämä ei ole siinä mielessä mustavalkoinen kysymys, eli siellä on laaja kirjo yleensä erilaisia vaihtoehtoja. Kuka luennoi yliopistossa? Oma henkilökunta, lehtorit ja professorit vai ulkopuoliset vierailevat professorit vai dosentit ja näin poispäin. Eli tämä teenkö vai teetänkö kysymys on tietyllä tavalla yleismaailmallinen. Sanoin tuossa alussa itseni esitellessäni, että minua kiinnostaa kokonaisuuksien ymmärtäminen. Kun me mietitään tätä teenkö vai teetänkö kysymystä, niin siihen liittyy monesti se haaste, että se kokonaisuuden hahmottaminen on haasteellista.
Tässä on yksi mun kursseilla ollut kansainvälisen lääkekonsernin edustaja. Hän sanoi, että voit kertoa esimerkin nimettömänä. Hän tunnusti, että kun hänen yrityksessä mietittiin tuotannon ulkoistamispäätöksiä, tehdäänkö jotain lääkkeitä itse vai teetetäänkö ne sopimusvalmistajalla, niin hän tunnusti, että nämä päätökset tehtiin ainoastaan suorien valmistuskustannusten perusteella. Mutta sitten jos me mietitään sitä, että meillä on ostaja ja toimittaja ja siltä ostetaan miljoonia kappaleita lääkeannoksia tai kasvomaskeja tai mitä ne ikinä onkin, niin mitkä on sen kaupankäynnin kustannukset? Meillä on hyvin todennäköisesti toimittajasopimus, jossa saattaa olla 500 jopa 1000 sivua. Se on juristien laatima ja tsekkaama molemmin puolin, että siihen liittyy paljon erilaisia valmistelukustannuksia. Sitten jos joku asia menee pieleen, lähdetään riitelemään, lähdetään käräjöimään, niin siihen voi liittyä paljon tämmöisiä hyvinkin mittavia transaktiokustannuksia, jotka ei ole siis tuotantokustannuksia, vaan ne on kustannuksia, jotka syntyy siitä, että sitä kauppaa käydään ja pyöritetään ja joudutaan setvimään erimielisyyksiä. Niin tässä lääkekonsernin tapauksessa niin nämä mittavat transaktiokustannukset siivottiin toiselle momentille. Ne vaan laskettiin hallinnollisiksi yleiskuluiksi. Mutta eihän tietenkään ne kustannukset mihinkään katoa, jos ne laitetaan jollekin toiselle momentille. Ja ei siis ollut ollenkaan yllättävää, että ulkoistamisella tavoitellut säästöt, ne näytti suorien työkustannusten näkökulmasta hyviltä, mutta kokonaiskustannuksissa ei loppujen lopuksi säästetty lainkaan, itse asiassa päinvastoin. Ja näin saavumme toiseen oivallukseen, eli siihen, että yhteistyön osuus kokonaistyöstä saattaa olla niin merkittävä, että se olisi järkevä ottaa huomioon jo sitä taloudellista toimintaa suunnitellessa. Ja organisoinnin kustannusten, sen yhteistyön aiheuttamien kustannusten laskeminen yleiskuluiksi on omalla tavallaan kirjanpidollinen itsepetos. Ja mä käytän nimenomaan sanaa itsepetos, koska se voi monesti olla tahatonta. Että ei kerta kaikkiaan vaan ei hahmoteta sitä kokonaisuutta. Ja monesti organisaatiot yksinkertaisesti vaan toimii niin, että transaktiokustannukset kirjanpidollisesti kuuluvat hallinnollisiksi yleiskuluiksi. Mutta jos me jälleen katsotaan kokonaisuuden ja kokonaiskustannusten näkökulmasta, niin kyllä silloin tämmöinen kustannusten pilkkominen eri momenteille, niin kyllä se tietynlainen itsepetos silloin on. Ja joka johtaa osaoptimointiin, että tehdään joku valinta jonkun yksittäisen kustannuserän näkökulmasta, kun se pitäisi tehdä kokonaisuuden näkökulmasta. Mä annan tälle toiselle rastille nimeksi kaikki lasketaan. No, emme nyt välttämättä kaikkea voida laskea, mutta me voidaan huomenna laskea enemmän kuin me laskettiin tänään. Eli monesti nämä siirtymät ja parannukset, tehokkuuden parannukset, ne on inkrementaalisia, ei me kerralla kaikkia ongelmia ratkaista. Kolmannelle rastille kulkeva polku on pikkusen kivisempi ja siinä on vähän ylämäkeä, mutta lähdetään kohti kolmatta rastia kysymällä, että mikä on osakeyhtiön hallituksen tehtävä. Voitte esimerkiksi miettiä asunto-osakeyhtiöt, jos teillä on asunto-osakeyhtiössä osake. Mikä on asunto-osakeyhtiön hallituksen tehtävä? Kenen etua hallituksen tulee ajaa? No lain kirjain on tässä yhtäältä yksinkertainen ja toisaalta monimutkainen. Se on yksinkertainen, koska osakeyhtiölaissa ja asunto-osakeyhtiölaissa todetaan yksinkertaisesti, että yhtiön johdon on huolellisesti toimien edistettävä yhtiön etua. Yhtiö on mun mielestä mainio suomenkielinen sana. Siinähän on kantasanana yksi. Yhtiö. Eli kun me on muodostettu yhtiö, niin me ollaan perustettu joku uusi henkilö, uusi laillinen henkilö. Kun mä opetan perusopiskelijoille
tai semmoisille, jotka ei ole yritysjohtoa koskaan opiskelleet, kun mä opetan heille esimerkiksi osakeyhtiön hallintoa, niin me lähdetään liikkeelle semmoisella kielikuvalla, että mä sanon, että ajatelkaa, että osakeyhtiö olisi ikään kuin vastasyntynyt vauva. Eli se on oma erillinen henkilönsä, jota ei omista kukaan. Vanhemmat eivät omista lapsiaan, he voivat olla huoltajia, he voivat olla vastuussa, mutta kukaan ei omista tätä lasta. Tällä lapsella on myös intressejä, joita päätöksenteossa täytyy palvella. Esimerkiksi huoltajuuskiistassa, jos siitä lähdetään käräjöimään, niin käräjäoikeuden tuomari keskittyy lapsen etuun. Niin silloin hallituksen tehtävä on tavallaan osakeyhtiössä analoginen huoltajien tehtävään suhteessa omaan lapseensa. Mutta tämä on toisaalta ylimalkainen. Tämä on vähän niin kuin Matin ja Tepon laulu Pidä itsestäsi huolta, jossa missään säkeistössä ei sitten käydä läpi sitä, että mitä se sitten käytännössä tarkoittaa. Eli tämä on loppujen lopuksi aika häilyvä. Ja meillä on loistavia keskusteluja yritysjohtajien kanssa siitä, että mitä tämä yhtiön edun ajaminen tarkoittaa. Osakeyhtiön hallituksenhan nimittävät osakkeenomistajat, jolloin herää tietysti kysymys, että kannattaisiko osakkeenomistajien nyt sitten nimittää sinne hallitukseen omia agenttejaan ajamaan osakkaiden etua. Mun vastaus tähän on ei. Ja tämä on osa kolmannelle rastille pääsyä. Ja tähän on oikeastaan, mä annan kolme perustelua tälle. Ensimmäinen on se, että jos me katsotaan osakkeen omistajia, vähänkään suuremmissa yrityksissä, suurilla monikansallisilla yrityksillä voi olla satoja tuhansia osakkeenomistajia. Heillä on hyvin harvoin yhteistä tahtoa, jolloin silloin ajatus osakkaiden edustajasta on käytännössä mahdoton. Eli jos siellä joku osakkaan edustaja on, niin se on silloin yksittäisen osakkaan edustaja, jonkun vaikutusvaltaisen osakkaan edustaja, eikä osakkaiden edustaja. Mutta toinen on se, että sinne ei oikeastaan edes lain mukaan saisi nimittää omia edustajiaan. Tai sanotaan näin, että hallituksen jäsen toimiessaan hallituksessa ei saa edustaa sitä nimittämänsä tahoa. Ainoa, mitä siellä hallituksessa edustetaan, on se yhtiö itse, joka on lainkin mukaan osakkeenomistajistaan erillinen oikeushenkilö. Mä en ole tutkimustuloksista vielä teille puhunut. Voisin tutkijana antaa teille nyt yhden tutkimustuloksen, joka liittyy nimenomaan tähän kysymykseen. Tutkimus osoittaa, että yhtiön eikä osakkaiden etua ajava hallitus on loppujen lopuksi myös osakkaiden edun mukainen. Eli jos me mietitään osakeyhtiön hallituksen tehtävää, niin se ei edusta mitään muuta kuin oikeastaan yhteistyötä ja sitä yhtiötä. Ja ei yhteistä etua, vaan yhtiön etua. Mutta se yhtiön etu vaatii tehokasta yhteistyötä. Tässä sanoilla on hirveästi merkitystä. Yhtiön etu ja yhteinen etu eivät ole sama asia. Ja nyt päästään kolmanteen oivallukseen, jonka muotoilen seuraavasti. Jos mä ymmärtäisin, että yhteistyön tarkoitus ei ole palvella minua, niin se yhteistyö todennäköisesti palvelisi myös minua parhaalla mahdollisella tavalla. Ja annetaan tälle kolmannelle rastille suomalaisen sanonnan, puhalletaan yhteen hiileen mukaisesti yhteen hiileen. Eli 1, katse palloon, 2, kaikki lasketaan ja 3, yhteen hiileen. Mä teen myös tutkimusta kielikuvien, metaforien, analogioiden käytössä. Ja nehän ei ole ainoastaan tämmöisiä niin kuin kirjallisia ornamentteja, vaan meidän ymmärrys monesti meitä askarruttavista asioista perustuu tavalla tai toisella metaforin tai analogiseen päättelyyn. Ja jos pohditaan tätä yhteen hiileen puhaltamista vielä hetken, niin kenen ehdoilla tuossa mennään? Sanotaan, että sä olet kaverin kanssa
Metsässä teillä on maanomistajilta lupa, sataa, polttopuut on märkiä, on vähän kylmä ja nyt pitäisi saada nuotio aikaiseksi. Niin kenen ehdoilla siinä mennään? Kuka lopulta hyötyy? Ja miten tämä yhteistyö pitäisi järjestää? Internetistä löytyy kaiken näköistä metkaa. Wikipediasta löytyy tämmöinen Matin ja Maijan puhallusnuotio, jossa yhteistyönä vuorotellen rauhallisesti puhaltaen pakotetaan hehku leviämään ja siitä kehittyvä kuuma kaasu alaspäin sytyttämään nuotiopuut. Eli tuossahan mennään niin kuin nuotion ehdoilla, fysiikan lakien ehdoilla, siinä ei puhaltajien ehdoilla mennä. Lopulta tietysti molemmat pääsee lämmittelemään sitten siihen nuotion ääreen, mutta kun me mietitään sitä yhteistyötä, jolla se nuotio syntyy, niin silloin se, että kenen etua ajetaan, niin se on eri asia kuin se, että kuka lopulta hyötyy sitten siitä nuotiosta. Ja tämä on puoliksi kieliposkessa. Mä kysyin tekoälyltä, että kuka omistaa nuotion. Mä olin aika varma, että mä tiedän vastauksen ja tekoäly sen vahvisti. Vaikka sulla olisi maanomistajan lupa, vaikka olisit itse tuonut polttopuut ja kaikki ja tulitikut, niin metsään tekemäsi nuotio ei ole sinun omaisuuttasi. Eli jos siihen tulee kaveri kylmissään viereen ja sanoo, että voinko mä tulla tähän lämmittelemään, niin sinun vastaus pitäisi olla, että niin, että mitään juridista estettähän sille ei ole, koska minä en tätä nuotiota omista. Eli tämä on mun mielestä taas loistava metafora siitä, että mistä kun me puhutaan yhtiön edusta ja kuinka se ei ole niin kuin yhteistä etua. Ja kun me mietitään, kenen ehdolla mennään, kuka lopulta hyötyy, niin myös tämä nuotiokielikuva on minun mielestä aika hyvä. No niin, ja sitten mä pääsen esitykseni yhteenvetoon. Me mietitään näitä 3 kysymystä. Onko katse pallossa? Onko kaikki laskettu? Puhalletaanko yhteen hiilen? Mistä tässä on loppujen lopuksi kyse? Sanoisin, että nämä 3 oivallusta, ja mä huomaan itse pohtivani näitä jatkuvasti omassa henkilökohtaisissa valinnoissa tutkijana ja opettajana. Mä oon huomannut, että nämä 3 oivallusta siirtää meidän huomiota. Että me vähän niin kuin otetaan kompassilla pikkusen uutta suuntaa. Mistä? Lyhytkatseisesta oman edun tavoittelusta ja näennäissäästämisestä. Mihin? Kohti kestävää tehokkuutta. Tässä me voitaisiin tehdä käsitteellinen ero tämmöisen niin kuin lyhytkatseisen tehokkuuden ja kestävän tehokkuuden välillä. Ja kestävä tehokkuus nimenomaan yhteistyön järjestämisessä perustuu näihin 3 kysymykseen. Mä olen nyt puhunut puolisen tuntia tavanomaisista taloudellisista ilmiöistä ja mua pikkusen hermostuttaa, että onko mä puhunut itsestäänselvyyksistä teille. Eli mä palaisin nyt tähän oivalluksen ja erehdyksen teemaan. Mä sanoin alussa, että mua kiinnostaa taloudellisen toiminnan tavanomaiset ilmiöt. Ja mä myös sanoin, että on erehdys ajatella, että ne olisi yksinkertaisia. Yksi syy, minkä takia mä oon tämmöisen esityksen pitänyt ja teen tämmöistä tutkimusta, on Oliver Williamson, joka on edesmennyt organisaatiotalouden professori Berkeleyn yliopistossa Yhdysvalloissa ja tämän transaktiokustannusteorian arkkitehti. Eli teorian, joka käsittelee nimenomaan yhteistyön tehokkuutta ja tästä hänelle myönnettiin 2009 talouden Nobel. Mä lopetan esitykseni Oliver Williamsonin toteamukseen siitä, mitä itsestäänselvyydet ovat ja miten niihin voisi suhtautua. Itsestäänselvyyksien pohtiminen saattaa johtaa oivalluksiin.